Moi, mun nimi on Lilli Kapakkala ja ensiksi mä kerron vähän itsestäni. Mä oon kohta 19-vuotias nuori, joka on asunut koko elämänsä Jyväskylässä. Mä harrastan tanssia Jyväskylän tanssiopistolla ja vapaa-ajalla mä tykkään rullalautailla ja lukea. Lisäksi mä oon fanittanut Hobittia ja Taru Sormusten herraa 6-vuotiaasta asti. Nyt kun te tiedätte musta vähän, niin mä kerron miksi mä olisin hyvä vaihtoehto Tiimiakatemialle. Ensinnäkin mä oon hyvin avoin muiden ihmisten suhteen ja mä tuun hyvin toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Mä oon oikeastaan jopa kiinnostunut muista ihmisistä ja musta on mahtava tutustua uusiin tyyppeihin ja oppia. Toiseksi, mä oon äärimmäisen ahkera ja mä oon valmis tekemään töitä asioiden eteen, jopa 110%, jos tilanne sen vaatii. Mä haluan olla tulevaisuudessa sellainen työkaveri, johon muut voi tukeutua, jolta voi helposti pyytää apua. Kolmanneksi, mä opin lukion aikana, että puhuminen ja esimerkiksi esitelmien pitäminen on mun juttu. Ja mä koen, että teillä Tiimiakatemialla on just hyvät valmiudet mulle kehittää tätä taitoa, jotta mä pystyn olemaan esimerkiksi rennompi muiden ihmisten edessä. Viimeisenä, mä oon valmis haastamaan itseäni ja toimimaan paineen alla. Mä en voi kieltää, etteikö mua jännittäisi tulevaisuus, työelämä, mahdollinen uusi koulu ja ihmiset, mutta mä uskon, että jopa pelottavien asioiden kohtaaminen on äärimmäisen tärkeää, jotta mä voin kehittyä ihmisenä ja oppia. Vielä kertauksena. Mä oon äärimmäisen kiinnostunut muista ihmisistä. Mä oon ahkera, mulla on halua kehittyä puhujana ja mä oon valmis kohtaamaan haasteita. Kiitos kun kuuntelit. Toivottavasti nähdään Tiimiakatemialla.